Rambon tallilla on ollut erittäin rauhallista viime aikoina. Fannin ja Murun kasvettua aikuisiksi. Mitä tässä nyt tapahtuu? Äiti. No mitä nyt? Katsotko sä Svennyn videoita? Siis Svenny on ihan surkee. Vaikka nyt mä oonkin ihan sama. Kato nyt vaan sitä suivaruutuossa. Rambon tallilla on ollut erittäin rauhallista viime aikoina. Fannin ja Murun kasvettua aikuisiksi jekkuilu oli vähentynyt huomattavasti. Kesällä hevoset myös viettivät kesälomaa, joten tallin arki oli senkin puolesta erittäin rauhallista. Siri! No. Kai sitten tiputetaan mun vitsin ruudun pois. Noniin. Käs hakee se Freija, kun mä ostin sen sulle, niin nyt se on sun ikioma. Oikeesti? Joo. Kyllä vain. Kyllä vain. Ostin sen ihan omaksi. Joo, käy sä hakee ne sieltä. Joo, todellakin. Oi Freija, sä oot nyt mun. Joo. Niin. No niin, mennään Freija. Vähän sit mä oon varustanut Freijan. No niin, täällä nyt sitä varustellaan ja mutta Freija on siis mun ihan ikioma hevonen. Niin kuin kuulette, että äiti osti sen mulle. Niin. Joo, oikeesti mä oon tosi innoissani. Ja muuten mun kaveri Emma. Niin se itse asiassa menee ehkä tällä Karloksella, ellei saa yhä kipeää. Niin hän menee Karloksella. Joo. Mut meidän tunnille tulee myös semmonen joku Juuso. Ja Juuso on kuulemma ihan sika ihana. Ja se menee sinne työhevosella. Että se on ihan niinku tosi iso työhevonen. Jos se sellaista tippuis, niin ei kyllä hyvin kävisi. Ja huomenta huomenta. Olen tulossa tänne Tahmeella ratsastamaan työhevosella. Minun nimeni on Jarno. Ja olen 20-vuotias. Joo, mä oon Siiri ja mä oon 17. Mä näin aikanaan. Mun kaverit Ella muutti täältä just. Se muuttaa takaisin. Ehkä. Mut oikeesti me joudun vaihtaa illan vanhalle tallille hevosen. Muun oman jonkun hevosen. Jos se muuttuisi tänne. Ja on nyt sen takana. Minä voin antamaan. Siis antamaan jotakin. Mä en ole tavallis mihinkään. Mutta mä en kyllä tiedä vaihtaa tai mitään semmoista.
Tossa on hyvä tommonen. Ville. Sitten ei semmonen. Ja meidän pitää estetä. Se Jarno tulee tänne. Meidän tunnille. Mitä ihmettä sä Jarno teet? Jotain! Mitä sä teet? Ja näin. Sitten tuohon istumaan. Miten mä päästä ei pääse alkaa vaikka saa siitäkin? En mä osaa. Noniin. Mun pitää vielä päästä Paselkaan ja sitten ollaan valmiita. Paselka sortti kääriä, kun himmetin pompulaa, että me pysytään selässä, kun en mä osaa ratsastaa. Niin, miksi et osaa? Sitten vihdoin mennään, kun joutunut kuvaa pelkkää mustaa. Joo, aloitellaanpas nyt. Eikö sä laittanut tänne esteitä valmiiksi? Sori, pitää me laittaa. Noin. Tossa on tommonen tuplakaari. Noin. Joo, katso, kun tällä ei oli. Mut sidottiin. Hop hop. Olisiko tätä lähtö? Noniin. Hop hop. Antaa nyt. Noniin, hop hop. Oha. Onni vielä piti hypätä. Sitten on Jarnon vuoro. Joo, eikä mun pitää nostaa esteet, mitkä sä sirkoodoit. No sori. No niin, Jarno. Joo, mä lyön 5,000 eurosta vetoa Siirille, että mä lyön Nintendo Switchistä vetoa, että mä pääsen näin kaikki esteet. Siis jos mä tiputan yhden, niin mä en anna. Jos mä en pääs yhtä, ja jos mä tiputan kaikki, niin mä joudun antamaan. Joo, vielä on mahdollisuus. No niin, sit vielä yksi. Ei! Nintendo Switch!
Voi jumala. Missä? Seuraavaksi tulee askarteluvideo. Moi!